Näin. Jes. Eli tämän päivän aihe on ystävät ja kumppani. Minä ja jaan mun näytön pieni hetki. Hyvä. Näin. Hei. Noin. Moi. Moikka. Katsotaan, vielä joku oli jonossa. Näin. Päästetään sisään. Eli ystävät ja kumppani. Ensimmäisenä meillä on kysymys. Oletko joskus yksinäinen? Yksinäinen? Millainen? Yksinäinen. Ja se on adjektiivi. Mutta jos substantiivi, eli mikä, mitä, niin yksinäisyys. Mitä tarkoittaa, kun jollakin on yksinäinen olo? Mitä se tarkoittaa? Hello. Hei! Mitä tarkoittaa, kun on yksinäinen? Yksin. Tarkoittaa sitä, että sulla ei ole kavereita tai joku, joka voit puhua heidän. Kyllä. Ei ole kaveria, kenelle puhua. Myös voi sanoa, että tuntuu siltä, että on yksin. Tuntuu siltä, että on yksin. Onko yksinäisyys iloinen vai surullinen tunne? Joo, on. Joskus. Joskus on iloinen. Voiko yksinäisyys olla joskus iloinen? Eli joskus voi olla iloinen, kun on yksin. Yksinäisyys on surullinen tunne, mutta jos on yksin, ei ole aina surullinen. Eli yksinäisyys tuntuu siltä, että on yksin. Vaikka olisi paljon ihmisiä ympärillä, niin on yksin. Mutta joskus yksin on myös hyvä olla. Eli kirjoitetaan, yksin ei ole sama kuin yksinäisyys. Näin. Eli ei ole sama asia, sillä yksin voi olla myös iloinen. No, miten me vastataan, jos sulta kysytään, oletko joskus yksinäinen? Miten vastaat? Minä olen joskus yksinäinen ja minä tunnen surullisesti. Minä tunnen surua. Surua. Surua, joo. Minä olen surullinen. Joo, minä olen surullinen ja minä tarvitsen mennä ulkoilla tai kaverin kanssa. Hyvä. Minun täytyy surua. Minä menen ulos
kävelylle tai näen ystävää. Nähdä ystävä. Tavata ystävä. Katsotaan, se tulee vielä ihmisiä paikalle. Noin. Joo, hyvä. Onko muita vastauksia? Mä oon myös joskus olla yksinäinen, Kyllä. koska se antaa rauhallisesti minun mielelle. Eli Joo. oletko sitten yksin vai yksinäinen? Yksin alone, yksinäinen lonely. Haluan olla yksin joskus. Kyllä. Mutta mä en ole yksin aina. Eli mä haluan joskus olla yksin, mutta en ole yksinäinen. Hyvä, joo. Eli yksin, alone, yksinäisyys, lonely. Hyvä. Mä haluan olla joskus yksin, mutta en ole yksin. Hyvä. No miten sanotaan, jos ei, tai joo. Tämä on hyvä. Mennään sitten seuraavaan. Täällä puhuttiin, mitä teet, kun olet yksinäinen? Mitä teet, kun olet yksinäinen? Minä voi löytää kaveria tai ystäviä. Kyllä. Minä etsin ystäviä, kaveria. Hyvä. Ja sisään pieni hetki. Tämä oli tosi hyvä vastaus, sillä seuraavassa diassa puhutaan, mitä haluat tehdä yhdessä kaverin kanssa. Nyt me oltiin yksinäisiä ja me pyydettiin kaveri, että ei ole enää yksinäinen olo. Niin mitä voi tehdä ystävän kanssa? Miten tehdään lause vaikka tanssia? Miten vastataan, mitä haluat tehdä yhdessä ystävän kanssa? Mä haluan viettää aikaa kaverin kanssa. Hyvä. Ja keskustella. Keskustella. Koska kun vietäisimme aikaa ystävän kanssa, me unohdamme huolemme. Kyllä, hieno, ihanaa. Kyllä. Mä haluan viettää aikaa kaverin kanssa ja keskustella, koska silloin me unohdamme huolemme. Ihana, joo. Ei ole enää suru, kun puhuu ystävän kanssa. Kyllä. No mitä muuta me voidaan sanoa? Voisimme tehdä paljon asioita. Esimerkiksi kun on kesällä, voisimme mennä ylös. Eli mennä leffaan tai retkellä. Kyllä. Jos on talvilla, voisimme pelata ja kiekkoa tai tehdä jotain kotona, esimerkiksi laittaa ruokaa. Joo, todella hyvä. Todella hyvä. Minä en kerennyt edes kirjoittamaan hienosti. Eli ystävän kanssa voi kesällä mennä leffaan, retkelle. Tai retkelle. Hyvä. Sitten
Talvella ystävän kanssa voi pelata jääkiekkoa tai laittaa ruokaa. Kyllä. Hienoa. Minulla loppuu tilaa täältä, mutta ei se mitään. Mitä on telkka? Tämä on puhekielestä. Mikä on telkka? Televisio. Kyllä, se on televisio. Eli ystävän kanssa voi katsoa telkkaa, televisiota. Ja ystävän kanssa voi tanssia. Hyvä. No sitten mennään seuraavaan diaan. Mitäs täältä löytyy? Mistä etsiä ystävää? Mistä etsit ystävää? Voin sanoa Suomessa, että olen osallistunut hyvin harrastuksen kuntosalilla käyntoa, missä mä olen tavannut tosi hyviä kavereita. Ihanaa, kyllä. Juuri sillä tavalla. Eli jos meillä on sana etsiä, niin mikä on etsiä sanan pari? Etsiä tai vastakohta. Etsiä. Jos etsit jotain, niin myös find. Etsiä. Mikä on find suomeksi? Löytää. Kyllä, löytää. Etsiä löytää. Eli hyvä. Eli mä löysin Suomessa hyviä kavereita kuntosalilta. Kuntosalilta. Hyvä. Sitten voi laittaa, että kavereita voi löytää harrastuksista. No, onko muuta? Minä voi osallistua ryhmään esimerkiksi kieli vai mitä? Kielikurssi. Joo, kielikurssi vai harrastuksen ryhmä esimerkiksi pelata pianoa vai jotain. Kyllä. Hyvä. Kirjoitetaan. Kielikurssilta voi löytää uusia ystäviä, kun osallistuu ryhmiin, tutustuu uusiin ihmisiin. Näin. Hyvä. Joo. Mä olen löytänyt mun ystäviä koulussa. Mä olen käynyt koulua ja mulla on ystäviä koulusta. Mä olen löytänyt ystäviä koulusta. Luonnostakin voi löytää ystäviä luonnosta, esimerkiksi kun käy lenkillä koiran kanssa. On myös sovelluksia. Sovellus. Suomen kielessä on myös sana appi, joka tulee englannin kielen sanasta app. Tämä on puhekielen sana appi. On sellaisia sovelluksia tai appeja, joissa voi löytää ystäviä tai kumppanin. No, katsotaan. Täällä on kysymys. Mitä kaverisovelluksia on? Tietääkö kukaan sovelluksia, josta voi löytää kavereita? Joo, Facebookista
Instagramista. Facebookista ja Instagramista voi löytää. Instagramista voi löytää ystäviä. Hyvä. Onko muita? No entä mitä sovelluksia on, mistä voi löytää kumppanin? Kumppani. Suosikki sovellus on Tinder Suomessa. Kyllä. Kyllä, suosikki sovellukseni on Tinder. Kyllä. Tinderistä voi löytää kumppanin. Hyvä. Sieltä voi varmaan löytää myös kavereita, mutta yleensä kumppani. No sitten täällä on tällainen kuva. On myös sellainen sovellus kuin kaverisovellus. Ja se on sellainen sovellus, katsotaan näkyykö, kyllä. Täältä voi löytää ystäviä. Tätä sanotaan kaveritinderiksi, eli voit löytää kaverin sovelluksesta. Ja se on maksuton. Maksuton, eli ei maksa rahaa. Eli kannattaa tutustua, jos kiinnostaa. Eli kaverisovellus.fi, niin voi löytää kaverin tai ystävän Suomesta. No, silloin kun meillä on joku sovellus, niin yleensä sovelluksessa pitää tehdä aina oma profiili. Eli kertoa itsestä. Niin yleensä siellä on tällaisia kohtia. Eli meidän täytyy nyt täyttää. Eli sovelluksessa, kun teet oman profiilin, sinun täytyy kertoa nimi. No, keksitään nimi vaikka Maija Mansikka. Minkä ikäinen Maija Mansikka on? Saa keksiä ja sanoa jonkun numeron. Minkä ikäinen Maija Mansikka on? 25. Kyllä. Maija Mansikka on 25-vuotias vuotias nainen. No, missä Maija Mansikka asuu? Mikä on Maija Mansikan sijainti? Helsingissä. Helsinki. Kyllä. Maija Mansikka asuu Helsingissä. No. Sitten profiilissa pyydetään myös usein kuva. No, tehdään tähän Maija Mansikan kuva. Näin. Tässä on Maija Mansikka. Millainen Maija Mansikan persoona on? Persoona. Millainen Maija Mansikka on? Onko hän iloinen, naurava? Joo, hän on positiivinen ihminen, iloinen, rehellinen ihminen. Hyvä. Positiivinen, iloinen. Rehellinen. Hyvä. Todella hyviä adjektiiveja. Eli Maija on positiivinen, iloinen ja rehellinen. Ihana. Maija kuulostaa kivalta. No sitten profiilissa voi olla kysymyksiä esimerkiksi harrastuksista. Mitä Maija Mansikka harrastaa? Mitä hän harrastaa? Hän voisi pelata pianoa. Soittaa pianoa, kyllä. Soittaa pianoa. Tanssia. Kyllä, soitan pianoa. Tanssin. Ja tykkää lukemisesta. Kyllä, tykkään
Lukemisesta kirjoitan. Tykkään lukemisesta. No, mitä Maija Mansikka tekee vapaa-ajalla, vapaa-aika, kun hän ei ole töissä? Mitä hän tekee vapaa-ajalla? Käy kuntosalilla. Kyllä, käyn kuntosalilla. Käyn pärissä. Anteeksi, sanotko uudestaan? Hän käy bärissä. Bärissä. Mikä se? Anteeksi, minä en ole ihan varma. Baari. Kyllä, baarissa. Joo, hän käy baarissa. Voisiko Maija Mansikka myös lukea vapaa-ajalla, kun hän tykkää lukemisesta? Okay. Joo, luen kirjoja. Eli silloin kun Maija Mansikka ei ole töissä, hän käy kuntosalilla, baarissa tai lukee kirjoja. Eli minä, jos minä olisin Maija Mansikka, minun nimeni on Maija Mansikka, niin minä sanoisin, käyn kuntosalilla, käyn baarissa, luen kirjoja. No, mitä Maija Mansikka tekee työkseen? Mikä hänen ammatti on? Ammatti. Lähihoitaja. Lähihoitaja. Hyvä, lähihoitaja. No, millainen päivärytmi Maijalla on? Päivärytmi. Eli onko hän aamulla töissä, illalla töissä, yöllä töissä? Se on riippuu viikoista. Joo. Kirjoitetaan riippuu työviikosta. Laitetaan vaihtelee. Se on changes, kyllä vaihtelee. Riippuu työviikosta. No onko, näkyykö tämä? Onko Maija Mansikka suunnitelmallinen vai spontaani? Suunnitelmallinen. Maija Mansikka tykkää suunnitella aina etukäteen, mitä hän haluaa tehdä. Paperille vai spontaani. Eli spontaani tarkoittaa sitä, että ei mieti etukäteen, vaan tekee vaikka yhtäkkiä. Maija päättää, huomenna minä lähden ulkomaille. Eli onko Maija Mansikka suunnitelmallinen vai spontaani? Hän on suunnitelmallinen. Kyllä, suunnitelmallinen. Miettii asioita etukäteen, suunnittelee. Kyllä, Maija Mansikka on suunnitelmallinen. Näin, valitaan siihen. Ja kirjoittaa vielä noin, kirjoittaa spontaani. Ei mieti etukäteen. Esimerkiksi lähtee ulkomaille yhtäkkiä. Näin. No niin. Ja nyt meillä on Maija Mansikalle profiili. Toivottavasti hän löytää itselleen kumppanin tai ystävän. No, mitä sitten seuraavaksi? No täällä on lisää, että mistä voit löytää ystävän. Oli sana etsiä, niin sitten on löytää. No, harrastuksesta, lenkillä koiran kanssa, baarista, niin kuin puhuttiin jo äsken, tai sovelluksesta. Eli tästä me puhuttiin, niin voidaan mennä seuraavaan. Miten aloitat keskustelun? Kun tapaat uuden ihmisen, niin miten aloitat keskustelun? Tässä on esimerkkejä. Esimerkiksi ensimmäisenä voit esitellä itsesi tai voit kysyä uudelta ihmiseltä kelloa, paljonko kello on, tai puhua säästä. Tai jos olet lenkillä, niin voit kysyä koirasta. Mutta miten aloitat keskustelun, kun tapaat uuden ihmisen?
Minä kuulen, että Suomessa, jos minä haluan aloittaa keskustella uuden ystävien, minä tarvitsen tarjota hänelle yhden kahvia. Ja se on helppo aloittaa keskustelua. Kyllä, ihan oikein. Eli miten kysyt? Minä voin kysyä tukatko kahvia? Tykkäätkö kahvista? Kahvista, joo, kahvista. Lähdetkö kanssani kahville? Joo. Kyllä, näin voi aloittaa myös keskustelua. Tykkäätkö kahvista? Lähdetkö kanssani kahville? Hyvä. Eli kyllä, Suomessa helppoa kysyä joku kahville. Tosi monet suomalaiset tykkää kahvista. No, mitä muuta? Miten muuten voit aloittaa keskustelun? Miten esimerkiksi esittelet itsesi? Miten esittelet itsesi? Mitä pitää kertoa, kun kertoo itsestä? Miten kerrot oma nimi, ikä? Joskus ei tarvitse sanoa ikäni, mutta moikka, mun nimi on Damaris. Ja se riippuu tilanteista. Jos on toissa, voin sanoa, että mä olen työskentellyt täällä pitkään, ja se on uusi työskentelijä. Voin antaa hänelle apua tai voin voin auttaa sinua. Joo. Milloin sä haluat? Jos sulla on kysymys. Ja... Joo. No esimerkiksi voi sanoa, että tule kysymään minulta apua, jos tarvitset. Tai voi sanoa, että minulta voi tulla kysymään apua milloin vai kun sitä tarvitset. Kyllä. Kyllä, ei aina ei tarvitse kertoa omaa ikää. Olet oikeassa. No, miten kysytään kelloa? Esimerkiksi kadulla, kun kävelet jonkun ohi. Miten kysyt kelloa? Paljonko kello on? Kyllä. Voi sanoa, että hei, anteeksi, voitko tai voisitko kertoa mulle, paljonko kello on? Vaikka näin. Kyllä, kelloa voi kysyä ihan keneltä vaan. No, miten puhutaan säästä? Suomessa tykätään puhua säästä. Minkälainen keli esimerkiksi nyt on? Millainen säästä? Millaisesta säästä on? Haluatko kysyä, että millaisesta säästä tykkäät vai? Minä haluan kysyä, millaisesta säästä tänään. Nyt ulkona on. Koska... Minkälla...
Joo, koska minä haluan kertoa, että onko kylmää tänään? Kyllä. Eli minkälainen sää nyt on? Haluan tietää, onko tänään kylmä. Joo. Hyvä. No esimerkiksi mä voin vastata. Eli pieni hetki, tehdään tilaa. Katsotaan, mahtuuko tuohon. Ei se oikein näy kovin hyvin. No esimerkiksi tänään Jyväskylässä, mä asun Jyväskylässä, tänään Jyväskylässä on kylmä. Ulkona on -9 astetta. Astetta pakkasta. Mutta ulkona ei sada lunta. Tällainen sää on Jyväskylässä. No, minkälainen sää on muualla? Haluaako joku kertoa, millainen sää pihalla on? Joo, minä voin kertoa, että tänään Helsingissä on kylmä. Ulkona on vähän sata lunta, mutta myös aurinkoista vähän. Joo. Muuten on ollut vähän aurinkoista. Hyvä. Onko pihalla liukasta? Liukasta. Joo on. Pihalla on liukasta. Hyvä. No. Onko muita? Asuuko muut Helsingissä? Onko muuta säätä? Jyväskylässä on kylmä, Helsingissä on kylmä. Onko muita paikkoja? Okei, ei kuulosta siltä, että olisi. No, esimerkiksi voi aloittaa keskustelun ja kysyä jonkun lemmikistä. Miten kysytään, kun vastaan tulee koira, niin miten puhutaan koirasta? Millainen koira sulla on? Kyllä. Millainen koira sulla on? Tai kuinka kauan koira asuu sinun kanssa? Kyllä, kuinka kauan koira on asunut sinun kanssa? Kyllä. Mitä muuta voidaan kysyä? Vaikka koiran nimi. Miten kysytään koiran nimi? Mikä koiran nimi on? Mikä koiran nimi on? Kyllä. Mikä koiran nimi on? Aivan oikein. Miten kysytään, että onko toisella muita lemmikkejä? Sinulla on muita lemmikkejä. Kyllä, aivan oikein. Onko sinulla muita lemmikkejä? Kyllä. Aivan oikein. Minä
huonosti näkyy tuossa, joutuu poistamaan nämä. Siirretään. Kyllä. Katsotaan. Tänään on siellä vielä dioja, eli jatketaan. Eli seuraava. No, puhutaan harrastuksista. Eli kun kysytään, mitä sä harrastat, täällä on vaihtoehtoja. Pelaan jalkapalloa, koripalloa, lentopalloa, sulkapalloa. Niin miten kerrotaan, mitä harrastaa? Miten kerrot, kun sulta kysytään, mitä sä harrastat? Jos mulla on vapaa-aikaa, mulla on harrastuksesta. Esimerkiksi minä tykkään koripalloasta, mutta minä harvoin pelata siitä, koska Suomessa on tosi pitkän aikaan talvi. Ja myös minä pidän ruoan laitosta. Ja esimerkiksi viikonloppuna minä harvoin mennä ravintolaan. Minä tykkään laittaa ruokaa kotona. Ja nautti siitä mun perheen kanssa. Kyllä, kuulostaa ihanalta. Eli joskus viikonloppuna tykkään käydä ravintolassa, mutta tykkään myös laittaa ruokaa ja viettää aikaa ystävien kanssa, perheen kanssa. Perheen kanssa, kyllä. No mitä muuta? Harrastaako joku muu jotain? Ja, minä harrastan käsityötä. Mitä teet? Tykkäätkö neuloa? Vai askarteletko jotain? Minä tykkään neulonnasta. Kyllä, ihan oikein. Minä tykkään neulonnasta. Neulotko sukkia vai paitoja? Minä tykkään neulonta sukkia. Kyllä. Tykkäät neuloa sukkia. Kyllä. Minullakin on täällä sukka kesken. Myös minä harrastan joogata. Oi, joogaa, kyllä. Ja juokse ja juosta. No, eli harrastat juoksemista. Sinä juokset. Joo, minä juoksen joskus, kun saa hyvä. Kyllä. Eli kirjoitan juoksen, kun sää on hyvä. Joo. Kyllä. No, onko muita? Minä harrastan metsän kavelua. Oi, ihana, kyllä. Minä harrastan metsässä kävelyä, kyllä. Se teki minulle tosi iloiseksi tai rauhallisesti. Se tekee minut iloiseksi ja rauhalliseksi. Joo. Tykkäätkö käydä kuuntelemassa lintujen laulua?
Totta kai, ja mä halaan puita kesällä. Kyllä, ihanaa. Halaan puita ja kuuntelen lintujen laulua. Kyllä, se on todella hyvä harrastus. No, mä voin kertoa mun harrastuksista. Mä pelaan jalkapalloa ja käyn kuntosalilla. Tykkään myös käsitöistä ja askartelemisesta. Neulon sukkia ja askartelen kortteja. Esimerkiksi syntymäpäiväkortteja ja joulukortteja. Tykkään tehdä omia kortteja, sillä mun mielestä ihmiset on iloisempia, kun ne saavat itse tehdyn kortin. Nyt on jo joulukuu, niin kohta ihmiset lähettävät toisilleen joulukortteja. Oletko koskaan lähettänyt joulukorttia toiselle? Kyllä. Kyllä. Lähetätkö kavereille vai naapurille? Perheeni. Kyllä, perheelle. Perheelle. Minäkin. Ystäville ja perheelle. Kyllä. No sitten, hyvä. Ihana kuulla teidän harrastuksista. Todella kivoja harrastuksia kaikilla. No katsotaan sitten, mitä seuraavassa diassa on. Vapaa-aika. Eli mitä teet vapaa-ajalla? Vähän samoja asioita kuin äsken. Eli harrastukset voi olla myös vapaa-ajalla. Mutta esimerkiksi joskus voi käydä konserteissa. Ei aina käy vapaa-ajalla konserteissa, mutta joskus voi käydä konserteissa tai keikoilla. Kesällä varmasti. Kesällä, kyllä. Kesällä käyn konserteissa. No mitä muuta voi tehdä joskus vapaa-ajalla? Käyn kuntosalilla. Kyllä, käyn kuntosalilla. Ja katson telkaria. Seuran sarjaa poikaystäväni kanssa. Kyllä, seuran sarjaa ystäväni kanssa. Ja kyllä. Uutisia. Sitten, no esimerkiksi kesällä käyn uimassa rannalla. Mitä muuta voi tehdä vapaa-ajalla? Ja myös puistossa, messassa, kesällä. Joo. Kesällä käyn puistossa tai metsässä. Kyllä. Hiihtääkö kukaan? Hiihtää. Tykkääkö joku käydä hiihtämässä? Valitettavasti en osaa, mutta haluan oppia. Kyllä. Joo. Kun on vapaa-aikaa. Kyllä. En osaa hiihtää, mutta haluaisin oppia. Mä en tykkää hiihtämisestä. Me hiihdettiin koulussa todella paljon. Mutta talvella on vähän harrastuksia, jotka
Ja ihmisiä voi harrastaa. Kyllä. Eli pidetään talvella on vähän harrastuksia. Mitä voi ulkona harrastaa? No. Kyllä. Ja Suomessa on tosi pitkä talvi valitettavasti. Joo. Jos ei tykkää jääkiekosta, luistelusta tai hiihtämisestä, niin ulkona on aika vaikea harrastaa jotain. Oi. Tuo näkyy todella huonosti. Kokeillaan taas siirtää vähän sen. No, käyttäkö luistelemassa talvella? Lapsuudessa minä tykkään luistelemista. Kyllä, lapsuudessa minä tykkäsin luistelemisesta, aivan oikein. Hyvä. Mä käyn harvoin luistelemassa. Multa meni luistimet rikki. Mun pitäisi käydä ostamassa uudet luistimet. Anteeksi, mulla on kysymys. Mitä eroa hiihtää ja luistella? Mitä eroa? Kyllä, hiihtää. Hiihtää, katsotaan, pieni hetki, kirjoitetaan. Hiihtäminen. Hiihtämisessä sinulla on sukset ja sauvat. Joo. Ja luistelemisessa hiihdetään lumen päällä ja luistet. Okei, joo. Kiitos. Kyllä. Ja luistelu, niin Suomessa voi luistella kaukalossa. Tämä on kaukalo, jääkiekkokaukalo. Täällä pelataan jääkiekkoa. Tai sitten järven päällä, kun on tarpeeksi paksu jää. Nyt meiltä hävisi kaikki tekstit, mutta kyllä. Eli kirjoittaa vielä tänne. Luistelu. Niin siihen tarvitset luistimet. Ja luistimet. Kypärä. Sitten hiihtäminen. Hiihtäminen. Niin sinulla on sukset. Sauvat. Sukset ja sauvat. Näin. Hyvä. No. Mitä? Oi. Tuosta puuttuu. Hiihtäminen eikä hiihtäminen. Näin, hiihtäminen. No onko muuta? Mitä muuta voi tehdä vapaa-ajalla? Esimerkiksi jos on perhe, mä vien vapaa-ajalla mun lapset harrastuksiin. Jos on perhe, joskus oma vapaa-aika menee lapsiin. Voi kirjoittaa, että mun vapaa-aika menee lapsiin. En ehdi käymään omissa harrastuksissa. Onko muuta? No sitten, jos ei ole muuta, niin
Meiltä loppui tänään diat vähän aikaisemmin, mutta se ei haittaa mitään. Eli muistakaa, että ystäviä voi löytää ihan kaikkialta, kun vain uskaltaa puhua. Ja ei haittaa, jos on joskus yksinäinen. Sitten täytyy mennä juttelemaan ystäville tai perheelle. Ja joskus on myös hyvä olla vain yksin. Ja ystäviä löytyy sovelluksista tai voi löytyä baarista ja harrastuksista tai ihan vaikka luonnosta, kun vaan menee puhumaan. Mutta kiitos paljon, kun osallistuitte. Oli todella ihana puhua teidän kanssa ja kuulla teidän harrastuksista. Ja ensi viikolla on sitten seuraava ilmainen tunti. Kiitos. Moi. Kiitos. Heippa.